Moro! Mulla on suomalaisen Sastan kanssa kaupallinen yhteistyö tämmöisistä Sasta Taiga retkeilyhousuista. Mulla on ollut nämä käytössä kesän ajan Vätsärissä, Lemmenjoella ja muualla ja mulla on nyt hyvä käsitys siitä, että minkälaiset housut nämä on. Nämä on puuvillaa, mutta ei mitä tahansa puuvillaa, vaan vähän teknisempää ja sään kestäväksi mainostettua puuvillaa, joka on tavaramerkitty nimellä Ventile. Se otettiin alun perin käyttöön toisen maailmansodan aikana sotilaskäytössä ja sittemmin Ventile-puuvillaisia vaatteita on käyttänyt esimerkiksi tunnetut naparetkeilijät. Jos haluat tietää lisää näistä housuista, niin pysy kuulolla. Mulla on jo monta vuotta ollut käytössä tämmönen Sasta Peski-anorakki. Lukemattomilla vaelluksilla on ollut päällystakkina tällainen. Ja tää Peski on täysin samaa Ventile-puuvillaa kuin nämä testattavana olleet housut. Ja sen takia mä kiinnostuin tästä jutusta. Mä halusin tietää, että miten tää Ventile-kangas toimii housuissa, koska sen mä jo tiedän, että se on erittäin hyvin hengittävä ja nopeasti kuivuva, sateelta jonkun verran suojaava materiaali niin kuin takissa. Ja se Ventilen juttu on siis semmonen, että se kudotaan semmoisista tosi pitkistä ja ohuista puuvillakuiduista ja se kangas tehdään todella tiiviiksi. Ja siitä seuraa se, että kun se kastuu, se kangas, niin se jäykistyy semmoiseksi niin kuin aika kovaksi kuorikankaaksi ja sen jälkeen siitä ei sitten pahemmin vesi pääse läpi. Se ei vastaa mitään muovivaatetta tietenkään, mutta se suojaa huomattavasti paljon paremmin sateelta kuin tavallinen puuvillakangas ja ainakin omasta mielestäni myös paremmin kuin vahattu puuvillakangas. Tuo Ventile kehitettiin Britanniassa 1939 ja se tuli sitten tosissaan käyttöön vuodesta 1943 alkaen, jolloin brittien ilmavoimat menetti paljon pilotteja sen takia, että kun kone putoo veteen, niin pilotti kuolee viimeistään sitten sinne kylmään veteen ja ne tartti siihen jotain suojavaatetta sitten. Ja sen piti olla samaan aikaan myös hengittävä, jotta sen kanssa pystyy olemaan siellä koneen ohjaamossa, mutta sitten toisaalta myös niin kuin vedeltä suojaava, että sitten jos putoo veteen sen koneen kanssa, niin olisi mahdollisuus edes sitten pelastautua sieltä. Ja siihen tarpeeseen sitten syntyi toi Ventile puuvilla ja se ilmeisesti paransi aika paljon niiden niin kuin elinajan odotetta sitten, että jos joutuu veden varaan tommoset Ventile-kamppeet päällä, niin se suojaa sitten jonkun verran sieltä veden kylmyydeltä. Joo, mennään vaan asiaan sitten suoraan, niin mä näytän, että millä tavalla toi Ventile-kangas käyttäytyy kastuessa, mutta mä näytän sen täällä anorakilla, koska mun olisi tarkoitus laittaa noi housut vielä päälle sitten tosta. Olikohan mulla puhelin takin vai housujen taskussa? No niin, nyt tää on märkä ja tää on ihan eri tuntunen materiaali. Ei se nyt ihan itekseen pysy pystyssä, mutta se niinku jäykistyy tommoseksi. Tosiaan tää tuntuma muuttuu ihan erilaiseksi. Et nyt tää on tämmönen niinku huomattavasti kovempi ja niinku suojaavampi materiaali sitten kun tää on kastunut. Tää on aika jännä juttu kyllä. Ensin olin vähän epäileväinen tän kanssa, sillä mietin, että miten tämmönen voi olla mukava päällä, mutta siis tää kangas on hyvin ohutta, et ei tää nyt silti, vaikka se tällä lailla jäykistyy, niin ei se niinku päällä sillä lailla mitenkään haittaa tahtia, että ei se nyt niin jäykäksi sentään mene. Mun kokemus tästä Ventilestä materiaalina on semmonen, että se suojaa sateelta paremmin kuin vahattu puuvilla, mutta ei yhtä hyvin kuin muovivaate tietenkään, että tämä Ventile on siis kehitetty aikana ennen muovikalvoja, Gore-Texia ja muuta ja ei tää niinku siihen yllä, mutta tää on vastaavasti sitten taas hengittävyydessä ihan omaa luokkaansa verrattuna mihin tahansa kalvovaatteeseen, että etenkin kesäajan vaellusvaatteena
todella päteviä kyllä, ilmavia, hengittäviä. Tää on siis hyvin ohutta puuvillaa, se kuivuu nopeasti ja on tosi semmonen viileä ja vähän kuumemmallakin kelillä pystyy pitämään näitä päällä. Että mulla esimerkiksi on se niin kuin ongelma, että mun ihoni ei kestä tuommoista keskipäivän aurinkoa, että mä palan tosi helposti ja sit on kipeä niska ja kipeä iho ja se on todella ikävää. Ja mä suojaudun käytännössä vaatteilla siltä niin kuin kaikkein kovimmalta UV-säteilyltä ja nämä on mulle niin kuin semmoinen pelastus nämä ventilet, koska ne on niin kevyitä ja ilmavia päällä, vaikka on vähän lämminkin. Joo, tää ei nyt kuitenkaan ollut takkiarvostelu, vaan tää on housuarvostelu ja tässä nämä on nyt puettuna päälle. Ja ensimmäinen asia, mihin näissä kiinnittää huomiota, on tää keveys, että nämä on arviolta puolet kevyemmät kuin mitä tavanomaiset puuvilla housut. Ja tää kankaan ilmavuus ja keveys on ihan omaa luokkaansa, että en ole tämmöisiä muita vastaavia retkeilyhousuja kyllä päälläni pitänyt koskaan. Ja tuossa puuvillassahan silti riittää kyllä sitä hankauskestävyyttä, ettei tää nyt mikään niinku heikko kangas ole silti, vaikka se onkin ohuempaa. Ja se ventile puuvillan laatu on kuitenkin erikseen sitten tarkkaan valittu siihen. No, nämä housut suljetaan 2 nepparilla ja vetskarilla. Varsinaista joustokangasta ei ole lainkaan näissä, mutta vyötärössä on molemmin puolin tämmöinen joustava kohta tuolla niin kuin tehty rypytettynä tuonne kankaan sisälle. Ja leikkaus näissä on tosi kapea, että tässä on varmaan haettu ihan tuommoista arkifarkuista ja tuommoisista vähän leikkausvaikutetta näihin, mutta kyllä näillä nyt silti kyykistyy ihan mukavasti ja nämä on tämmöiset niin kuin toiminnalliset leikkaukseltaan, että ei nämä mitenkään niin kuin pinkeet silti ole ja mulla on ihan normaali housukoko näistä nyt päällä. Täällä lahkeen suissa ja lahkeen sisäpinnoilla ja sitten polvissa on tämmönen polyamidi vahvikekangas vielä. Lahkeen suissa on velcrolla säätö ja sitten täällä on nämä tämmöiset, että saa kengännauhoihin lahkeet kiinni, ettei lahkeet nouse kenkien päältä pois sitten. Taskuja on 3. Nämä etu- tai sivutaskut, miskä näitä sanotaan. Sitten on 1 reisitasku, ei takataskuja. Ja näissä taskuissa mulla olisi hiukan kehitysideoita Sastalle, että miten näistä saataisiin paljon paremmat. Nämä sivutaskut on tosi hyvin toteutettu. Tässä on reilu taskun suu ja täällä on riittävästi syvyyttä ja tilavuutta, että pikkutavarat pysyy tuolla mukana ja voi luottaa siihen, että ne pysyy siellä. Mutta takataskuja mä olisin kaivannut. Ne sais mielellään olla tosi syvät vielä, että sinne voisi vaikka kalastellessa tipauttaa kädestään jonkun pikkutavaran ja voisi luottaa siihen, että se pysyy siellä kyydissä mukana. Ja etenkin kesäaikana helposti kertyy paljon tavaraa housun taskuihin, koska ei välttämättä ole takkia päällä tai semmoista paitaa, missä olisi taskuja. No sitten tämä reisitasku, tämä on tässä aika niin kuin edessä, ei täällä sivussa perinteisesti. Tämä suljetaan neppareilla ja täällä alla on vetskari. Ja tämä on periaatteessa ihan ok, mutta tämä ei ole oikein minkään kokoinen, että mun mielestä se on vähän erikoinen juttu niin kuin retkeilyhousuissa, että ei esimerkiksi tämmöinen kartta niin kuin mahdu tuonne taskuun, että mun mielestä retkeilyhousuissa pitäisi nimenomaan kaikkien tämmöisten tyypillisten kamppeiden mukaan niin kuin mitottaa nämä taskut, jotta niissä olisi sit mahdollisimman paljon järkeä. Jos mä saisin päättää, niin näitä reisitaskuja olisi 2, eli molemmissa lahkeissa ne olisi enemmän täällä sivussa ja enemmän semmoinen perinteisempi reisitasku. Tämä taskuasia ei ole mikään semmoinen dealbreakeri, että nämä olisi jotenkin nyt huonot housut sen takia, mutta siinä olisi kumminkin vähän parannettavaa. Ja koska näiden housujen hintataso on hyvin premium tasolla, niin mun mielestä silloin on oikeus odottaa, että kaikki yksityiskohdat on sitten mahdollisimman tarkkaan ja mahdollisimman pitkälle mietitty niin kuin käytännöllisyyden kannalta, kun kyse on niin kuin ulkoilu- ja retkeilyvaatteesta. Ja nämä on siis täysin eurooppalaiset housut, materiaali on Euroopasta, ompelutyö tehdään Virossa, suunnittelutyö tehdään Suomessa ja se näkyy aika raskaasti sit hintalapussa kyllä, että nämä housut on ohjehinnaltaan 369 €. Ja se on jonkun verran enemmän kuin mitä retkeilyhousuista on totuttu maksamaan, mutta monelta merkiltä ne on kumminkin yli 200 jo. Ja tässä saa sitten lisäksi ventilen hyvät ominaisuudet, sen uskomattoman keveyden ja hengittävyyden, mitä ei ole niin kuin missään muussa materiaalissa ainakaan mun tietääkseni. Ja sitten sen paremman suojan sitä sadettakin vastaan. Että se on sitten semmoinen, jokaisen pitää itse päättää, että mikä on minkäkin arvosta. Mutta kaiken kaikkiaan niin mä näkisin näistä housuista mielelläni semmoista 2.0-versioita, eli taskuihin vähän lisää niin kuin efforttia, kunnolliset reisitaskut, takataskut ja sitten näiden lahkeiden pitäisi olla pikkusen leveämmät, että mä törmäsin vaelluksella semmoiseen ongelmaan, että mä saan vaan niin kuin vaivalloisesti kiskottua lahkeet polven yli ja se
tulee kyllä just tuohon polven yläpuolelle, mutta siihen tulee niin jäykkä paketti tuohon, että polvi ei taivu. Eli siis tässä on nyt pikkusen liikaa menty niin kuin katumuodin suuntaan, että vähän lisää leveyttä lahkeeseen, taskut uuteen uskoon ja semmonen niin kuin Taiga Trousers 2.0, niin mä oon ihan täysillä mukana. Ja ei tässä mitään ongelmaa, mä jatkan näiden käyttöä ihan tyytyväisenä, etenkin varmasti kesäaikana, koska se keveys, hengittävyys, mitä mä oon nyt jankannut tässä, mutta ne on ihan oikeasti niin hyvällä tasolla, että niitä kannattaa tässä vähän jankata ja muistutella siitä. Mutta tosiaan jokainen sitten tietysti itse päättää, että tarviiko tämmöiset vai ei. Mä en osaa siihen sanoa, mutta mä tykkään näistä paljon ja haluaisin näistä nähdä 2.0-version vielä. Yksi huomio taskuista meinas vielä päästä unohtumaan, eli kun nykypäivän ihmisellä on kumminkin se älypuhelin mukana, vaikkei sit käyttäiskään sitä, niin sille pitäisi olla kyllä joku tasku jossain, mieluusti niin kuin reisitaskun sisätaskuna, eli semmoinen kaponen ja korkea tasku tonne, mihin suurin osa älypuhelinmalleista sitten menisi mukavasti ja se pitäisi sen puhelimen siellä paikallaan. Et nythän tässä käy sillä lailla, kun mä lähden tästä kävelemään, niin toi on poikittain tuolla toi puhelin, se on tuossa reiden päällä, niin se on tosi epämukava, että semmonen puhelintasku olisi tosi kova. Tällaiset on mun rehelliset kokemukset ja näkemykset Sastan Taiga retkeilyhousuista ja kiitoksia mielenkiinnosta. Seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!